vain kaikille. Me ollaan vielä, tai minä on vielä Joensuussa ja tässä on tällainen vanha talo, mitä minä ajattelin vähän esitellä. Niinku kummitustalo. Tai huhutaan, että täällä kummittelis. Mennään sisälle. Ovessa tosiaan lukee museo, mutta sitä se ei ole. Minun mielestä. Me ollaan nyt täällä talon sisällä. Tää on 20-luvulla rakennettu. Mie luen täältä Keskisuomalainen, vanhoja lehtiä. Täältä jonkun jutun nopea. Brittien toisen armeijan suurhyökkäys Normandiassa alkanut. Amerikkalaiset hyökkäävät siitä Astelon ja Carentanin alueelle. Siis sotajuttuja. Kyllä. Enemmän tästä talosta. Eli tää talo on rakennettu 1920. Eli tää on 93 vuotta vanha. Ja siihen aikaan kun täällä asuttiin, käytettiin puolapuita. Ja mitäs täältä löytyy? Partavettä. Stroh. Tänne on jäätynyt jotain. Sitten täällä on mitä sirppejä. Saatana. Näillä vois... Just nää aika pelottavia. Aika pelottavia. Niinku... Joo. Sitten... siis nää on tosiaan näitä silitysrautoja ennen vanhaa. Tällaisia painavia, erikokoisia rautoja. Näitä vois niinku nostaa niinku punttia. Ja tässä tehtiin leipää ennen vanhaan. Eli leipä laitettiin tähän lapioon ja sinne niin vain. Joo, vois mennä yläkertaan. Okei, nyt me mennään yläkertaan. Eli nyt minä voisin kertoa vähän tämän talon kummitteluista. Eli täällä katosi nainen. Tai joku mies. Okei, minulla on tosi huono tieto tästä talosta, mutta silti minä yritän tehdä tästä hyvän, laajan kertomuksen. Täällä katosi nainen, eikä sitä löydetty koskaan. Huhu kertoo, että se nainen kummittelee täällä. Joo. Tässä näette vanhan levysoittimen. Täällä siis voi nähdä kaikkea vanhaa roinaa 1020-luvulta ja siitä eteenpäin. Ja niin, tää on siis yläkerta ja meille on sanottu, että tuohon lattialle ei saa mennä, että saattaa romahtaa alas. Ihan kiva silleen. Ja sitten täällä näette ruumiin. Kyllä, aito ruumis. Eli täällä huoneessa, kun ihmiset nukkuu täällä huoneessa tai on nukkunut monia kymmeniä vuosia sitten, kaikki kuulee rappusista ääniä. Sellaisia kävelisi rappusia. Okei. Eli täällä huoneessa on kyltti. Asiaton oleskelu porraskäytävässä kielletty. Ihmiset hyppää melkein ikkunoista alas ja kuolee, kun on niin pelottavaa. Kuristaa toisiaan ja heittelee tavaroita ja... No ei nyt kuole kukaan, mutta ehkä vähän liioittelin. Tää on siis oikeesti pelottava. Tosi moni aikuinen ei tulisi tänne, vaikka maksettais. Varsinkaan yöllä. Ei tänne kukaan tuu yöllä yksin. Mutta silti tässä huoneessa tulee nukuttua kavereiden kanssa joka kesä. Tässä on sänky ja
voi sinne tuoda sitten jotkut patjat. Ja vähän oltiinkohan myö 8 tai 9-vuotiaita. Mummo sanoi, että laitetaan ikkunalle tällainen verho, ettei vaan yöllä kukaan kurkkaa. Tuli vähän sellainen pien paniikki. Muutenkin ollaan tulossa nukkua tällaiseen taloon ja ettei vaan kukaan yöllä kurkkaa. Toinen juttu. Aina piti laittaa lukot. Lukot säppiin, ettei vaan kukaan tule. Pienille lapsille sanotaan tälleen, niin eiköhän vähän pelota. Ja tossa on homehtuneet dominot. Yäk. Täällä taas. Täällä on tosi paljon kaikkea romua. Täällä näin. Pyöriä. Jos pyöräksi voi enää sanoa. Sitten täällä on tällaisia nukkeja. Siis tässä talossa yöllä, kun näkee tällaisen nuken, niin mikä voisi olla pelottavampaa niin kuin oikeesti? Sitten kun se vielä on aikaisemmin silmät kiinni, ja sitten jossain vaiheessa se avaa ne. Oikeesti. Siis miksi täällä on tällaisia nukkeja? Kuka nää on tänne tuonut? Siis täällä näitä puuttuu raajoja ja niitä raajoja on ympäri tätä taloa. Siis oikeesti.